Okei, hei, meillä on kiva, meillä on hatu Ritu tänne ja onko se nyt sauvolainen nykyään kuitenkin? Joo, on nykyään Mutta sauvolainen. olet kuitenkin myös piikkiöläinen. Siis kato, vanha sanonta. Tyttö voi muuttaa pois piikkiöstä, piikkiö ei muuta koskaan tytöstä. No tämä piikkiön suurin ja ainoa vaateliike lopettaa toimintansa. Ja me avataan tänne nyt sitten piikkiön suurin ja ainoa varsinainen kahvila. Eli kahvilatoimintaa, mitä piikkiössä on kyllä joskus maailmassa ollut, mutta se on loppunut syystä tai kolmannesta. On hirveästi kaivattu. Jokainen kun tulee tuosta vaateliikkeen ovesta sisään, niin voiko täällä olisi kahvila? Ja tuossa talven hiljaisina hetkinä, kun yksinään istuin tuolla vaateliikkeessä, niin totesin, että kyllä se on kahvila, mikä me täällä avataan. Varmasti myös semmonen kahvila, eli kahvia, pullaa, mitä nyt kahviloissa yleensä on. Mutta meidän kahvilassa tulee myös olemaan tietynlaista ohjelmaa ja toimintaa. Ei joka päivä todellakaan, mutta me on pyrkimyksenä järjestää erilaisia tämmöisiä tapahtumia siellä. Eli haluatte olla kulttuuripiste tähän nuorisopaikan vieressä. Olette ikääntynyt johonkin määrättyyn ikäluokkaan. Saatte tulla... Meille saa tulla ihan kuka tahansa. Jopa kuule sun ikäiset ihmiset saa tulla. Ja nuoret miehetkin tervetulleet. Aivan. Toi oli mukava kuulla. No entäs sitten nyt tämä vaateliike loppuu sitten? Vaateliike loppuu. Toki mä luulen, että tonne kahvilan takahuoneeseen tulee tämmönen salakapakka, nimittäin housuvaari. Eli siellä varmasti löytyy jotain vaatetta. Pyrin pitämään semmoisen pienen valikon. Kunhan mä löydän semmoisen kivan maahantuojan, joka sit suostuu myymään pieniä myyntiä. Silloin kun mä oon lähtenyt vuonna 1979 piikkiöstä, niin tää oli valtavan vilkas. Tää keskusta tässä näin. Täällä oli kauppoja, täällä oli kemikaaliota ja täällä oli vaatekauppa, osuuskauppa. Kaikkea oli, kenkäkauppoja kyllä pari kappaletta. Ja nyt kun mä tulin takaisin pari vuotta sitten, niin mä oikeastaan hämmästyin sitä, miten tää on mennyt hiljaiseksi. Ja se on semmoinen asia, että nämä pienet keskustat, Savossa meillä on hirveän hyvä esimerkki, se keskusta on täysin kuollut. Siellä ei ole mitään. Mä en missään tapauksessa haluaisi, että Piikkiön keskustat kävisi samalla tavalla. Että siitä tulisi semmoinen Kaarinan viisauden hammas, mikä voidaan poistaa tosta vaan. No, nyt kun sulla kuitenkin vaateliike oli Piikkiössä, niin sä kuitenkin itse varmaan kävit aikana vuorilla vaateliikkeessä. Kävin, joo! Se oli ihana paikka. Mulla on nostettu sieltä ensimmäinen semmoinen, mä muistan silloin joskus, olisiko 65, oli semmoiset kahisevat sadetakit hirveästi. Kaikilla olisi, vaikka ei niin satanut, niin kaikilla olisi ne kahit. Niin mulla on nostettu ensimmäinen semmoinen vuorilan vaatikko. No tässä kun ollaan ja muistellaan vanhaa Piikkiöä, tässä oli Kerhola, vastapuolella oli Kemikaalilainen kemikaaliliike, siinä oli Vuorilan äitin liike ja sitten oli Vuorilan vaatekauppa. Vaatekauppa, niin. joo. Sitten siinä oli Filpun kauppa. Joo, niin oli. Joo. Ja se kemikaalikauppa, mä muistan, se oli ihana paikka. Siis se tuoksu, mikä sieltä tuli. Mä muistan vieläkin sen tuoksun. Kun avasi sen oven, katsot. Ja mä ajattelin, että se ihminen, ketä siellä on töissä, se on varmaan yksi nyt maailman onnellisempi, koska se saa olla siinä tuoksussa koko ajan. Tuskin hän edes huomat niin, sitä, että siellä tuoksuu joku. Niin ja muistellaan, se kemikaalikauppa, niitä tuli Turussakin tosi paljon. Niin oli, joo. Siis oli joka niin kuin kaupungin osassa oli kemikaalikauppa. Ei enää. No nyt kun mennään tästä kahvilat vähän mennään Piikkiöpäin. Mitä sä itse koet niin vanhan piikkiöläisen? Kun Piikkiöpäin on säilynyt kuitenkin näin kauan, että joka vuosi on ollut, niin miten sä koet itse Piikkiöpäivät? Se on loistava. Siis Piikkiöpäivät on semmoinen, mä en ole koskaan aikaisemmin ollut Piikkiöpäivillä. Nyt kun mä tulin vaatekaupan kanssa tänne näin, niin sitten Hanski kertoi, että on Piikkiöpäivät. Ja mä ajattelin, että ahaa, mikähän mutta silloin oli ensimmäisen kerran, kun mä oon ollut, niin oli ihan mieletön ilma, tämmönen kuin nytkin on. Ja porukka, tää oli kuin puhallettu täyteen. Täällä oli ihan älyttömästi porukkaa. Mä raahasin mun vanhan isäni tänne näin, ja se tapas vanhoja kavereitaan täällä näin. No mä en hirveästi ehtinyt käymään tossa täällä näin, koska mulla oli kauppa täynnä väkeä, mutta niin mitä mä nyt ikkunasta katsoin, oli
ihmiset jutteli keskenään, semmoista ihanaa hulinaa ja pöhinää. Semmoista mitä pitää olla. Sellainen juttu, että kuulin, että Kauko Vainikainen niin on nyt vanhoilla päivillä jatkaa samaa, mitä hän on. Ennenkin hän on kova taiteilija ja hän on tekee tämmöisiä lintuaisia tauluja. Mä kuulin, että sulla on myynnissä niitä täällä sitten ja ne rahat tulee menemään tuonne Itämeren suojeluun, mikä Kake on nyt kokenut kanssa tärkeä. Niin kuin me kaikki voidaan tämä. Niin onko sulla sitä näyttää mitä esimerkkiä? Joo, itse asiassa tässä. Tässä on merilokki. Eli tämähän on yksi niistä linnuista Itämerellä. Niin, mitkä tällä hetkellä on, niin pelätään, että ne jopa loppuu, koska jostain kumman syystä niin niiden lisääntyminen on vähentynyt. Ja toi merimetsosenku lisääntyy vaan. Se on tosi tärkeä asia. Me ollaan oltu intohimoisia veneilijöitä mun miehen kanssa ja ollaan Saaristomerta tuossa pulattu edestakaisin ja kyllä se aika surullista on sitten, kun se siinä vaiheessa, kun sä ajat, meilläkin tommosia hidaskulkuisia veneitä aina ollut, ajat sen veneen kanssa niin johonkin sinilevä-lauttaan, kun sä sieltä kajutasta jo haistat, että okei, nyt ollaan jossain kellarissa. Kyllähän se niin on, että me iän mukaan ihmiset muututaan vähän vihreämmiksi aina ja ajatellaan niitä asioita vähän niin kuin isommasti, eikä se oma se eläminen kuluttavasti ei ole niin tärkeä enää siinä kohtaa. Se on totta. Ehkä me ajatellaan myös sitä seuraavaa sukupolvea, koska me ollaan nyt jo konkreettisesti nähty se meidän jälkeinen sukupolvi ja jopa se seuraavakin sukupolvi. Niin ajatellaan ehkä sillä tavalla, niin kuin, tiedäksä, että halutaan jättää jotain muutakin kuin muovipusseja perinnöksi. Ja musta on hienoa nyt, että Kaukohan mun kummisetä. Ja joku tuossa sanoi, että no ilman kos, että lapsi tulee puolet kumminsa aina. Mutta se on tosi hyvä, että Kauko, ja kiva asia, että Kauko on niinku, ensinnäkin saa tehdä sitä, mitä hän on aina halunnut tehdä. Ja nyt hän on kohdentanut sen sitten semmoiseen kohteeseen, mikä mä luulen, että meille kaikille on tärkeää. Eikä pidä unohtaa, että siinä mukaan porjatussa on myös Alffi on mukana. Niin, aivan Karunan keisari. Niin, joo, kyllä. Aivan. Joo, Alffihan on niinku... Siinä on kaksi semmoista niinku vakka ja kansi kyllä. Niin Alffi ja Kake kyllä. Ihan uskomaton parivaljakko. Parivaljakko sillä tavalla, että he puhelimitse toimittaa hyvin pitkälle näitä niin, taideteoksia. Ja se mikä luovuus niin kahden kaverilla. Niin, aivan, joo. Et ne on itse asiassa, että jos ne olisi tavannut tuossa sanotaan silloin kun ne oli 30-vuotiaita, niin meidän maailma voisi olla hiukan toisenlainen. Näin on, joo. Ja yleensäkin jos tollaisia ihmisiä mitä Kauko ja Alffi on, niin olisi enemmän, niin tämä maailma ehkä olisi erilainen. Joo, kyllä, se on ihan totta. Semmosia niinku, siis kun ajattelee, että Kauko kuin epäitsekkäästi hän loppujen lopuksi ajattelee näiden taulujensa kanssa. Hän haluaa lahjoittaa ne tulot Itämeren hyväksi. Hän voisi yhtä hyvin olla. Niin, näin. Mutta ei tässä oikeastaan nyt sen kummempaa. Tässä odottaa, ootko kuullut jo, että Hirve Rossi tulee piikkiä? Joo, kuulin. Ja kato, mä ajattelin sillain, kun hänellähän on se, kun Chicago kuoli, niin. Ja sitten on olemassa niinku tää Dallas-pulla, niin mä ajattelin, että jos me kehitetään tää meidän porukan kanssa Chicago-pulla. Pyydätte Virven sinne. Mä voin ottaa Virven viestiä, että täällä on Chicago-pulla. Täällä on Chicago-pulla, että sen vihkimisbiisi pitäisi nyt Petriltä tilata. Asia, kuule, oli kiva jutella ja sulla on näyttää jono oven takaa olevan. Joo, se on totta. Et 21 askelta, tai sulla 30 askelta. Joo, mulla on niin lyhyt vielä. Okei, hei, kiitos. Kiitoksia. Hei. Kiitos itsellesi.